Oi vittu, ulkopuolelta mut on mene. Taisi lähteä hane. Ei vitus. Tuon takan oli yks. Näet sä missä se toinen on? Eh. Täällä! Kyllä kuoli instanttinen. Tuliks tätä joku ase? AKM. Toi suppressori. Vissi ei tossa Nortis. Joo, Nortin talossa. Mä hiina. Älä vielä tappele. En. Sä kyllä vissiin pääsis sieltä mihinkään. Ah, tuossa kurkki ikkunat. Mä siellä ampuis tätä. Kuoli heti. Sä et tuota mun autoa! Meneekö se ottaa sen auton vai?
Hei.